Kantelisen Aki, aloittanut tässä tammikuun alussa Ikalainen Spa & Resortin keittiöpäällikkönä. Historiaa mulla löytyy keittiöstä useammastakin keittiöpäällikötyöstä sekä yrittäjänä. Olen ollut Lappiin avaamassa uutta paikkaa viime vuonna sitten tuonne Helsinkiin. Sitä ennen keittiöpäällikkönä Keski-Suomessa 3,5 vuotta olin ja ennen sitä 10 vuotta ravintola-alan yrittäjänä. Ravintoloita oli kaiken kaikkiaan 7 aikanaan. Tuli tehtyä monenlaista fine diningia, artisanipizzaa, cocktailbaaria, bistro, festarikeikkoja. Kokemusta löytyy monelta osa-alueelta ravintolatoiminnoista. Tutkimalla alaa, annoksia ja paljon käydäänkin kavereiden kanssa kiertämässä ihan maailmaa ja tutkimassa eri ravintoloita. Sieltä saa paljon inspiraatiota. Tutkia tietysti kaikkia muita ravintoloita netin kautta sitten mitä on. Ja sitten ihan testailla vaan erilaisia makukomboja, mitä saattaa ehkä miettiä, että voisi tulla hyvää. Mutta kyllä ykkösjuttu on pitää silmät auki ja katsoa mitä muut tekee. Ja sitten yhdistellään ehkä pala sieltä ja pala toisaalta ja siitä syntyy se lopullinen oma annos. Totta kai pitää aina sen klassisen keittämisen siinä mukana. Tässä Tuomarolla uudessa menussa on sekoitettu paikallisia raaka-aineita sekä klassista ranskalaista keittämistä. On hyvin paljon tuommoisia klassikkoannoksia mukana listassa, mutta myös jotakin uutta pienellä sidekickillä höystettynä. Sitten tietysti paikallisia raaka-aineita ja kotimaista lihaa. Tomaatti-tartari-annos noussut yhdeksi henkilökohtaiseksi suosikiksi listalta. Ja siinä käyttää upeaa paikallisia juustolla, mozzarellaa ja parissa eri muodossa tomaattia ja yrttiä ja raikkautta. Sopii tämmöisen keväiseen tunnelmaan. Tykkää elää ruoan kanssa sesongissa ja käyttää niitä mahtavia raaka-aineita, mitä milloinkin saadaan. Maukas, raikas, läheltä.